Mä sanon, että tämän huumorin kautta aika moniin tilanteisiin, niin se auttaa aika monessakin asiassa. Se on porilaisuus. Ei sinne parani lähteä kumartelemaan yhtään, että näyttää mikä on miehiä ja pyytelee niin martsit pelin jälkeen. No en mä tiedä, voiko tuohon oikein vastata, että monta helppoa on mennyt, kun tässä on se joku hyväkin siinä maaliin. Ei ole ihan kauhean monta kiekko mennyt siinä maalin perille. Kyllä aika rauhallisin mieli saa silleen olla, että ei voi luottaa aika siihen, että siellä joku ottaa se kiekko kiinni. Ei tarvitse ottaa stressiä, jos tulee vähän pahempikin paikka, niin luultavasti hän sen torjuu. En osaa vielä kaikkea, niitä on semmonen liuta tossa, et ei millään pysty muistamaan. No varmaan itelle, ennen kuin tuli tähän seuraan, niin en tiedä ihan kauheasti. Koivu tietysti varmaan itelle se semmonen, kenes tietää eniten. Ja tietysti tuolla Kiila Flöri ja Rocket Richard, niin varmaan tietysti ne isoimmat, ketä tulee päällimmäisen mieleen. No ei itse asiassa näy kauheasti, että osa täällä hallihenkilökunnasta muistaa Koivun, niin kyselee, että onko nähnyt ja kysyä, tiedänkö mitään, että se on ehkä varmaan ainoa semmonen, mitä on vähän näkyy. No, kyllä. Mistä väliä tulee pelaamaan? Ei niin paljon. En ole itse niin hyvä. Hermot menee aika nopeasti sinne. Väittäisin, että en voittaisi. Pate on sen verran isompi kaveri ja varmaan voimaa löytyy hieman enemmän kuin multa vielä. Ehkä joku vuosi. Ei se siinä. Kiva, että siellä jotain hilujaa. Haluaisin kysyä Jepulta, että kumman hän mieluummin ottaa katulätkäjoukkueensa 5 vuotta sitten, mut vai hänen isänsä? Hyvä kysymys. Niin mä ehkä isä vielä otteli, että kyllä varmaan paremmat kädet löytyy isältä, kun Erik on vähän tommonen taistelija siellä. Kyllä tää tuntuu ihan sit ekasta hetkestä lähtien, että on tää aika semmonen mukaansa tempaava halli ja yleisö, että kyllä aika hieno viilettää toi jalan. No varmaan ainakin toivottavasti vakiinnuttaa paikkaa tälle, että saisi pelata hyvää ehjän kauden, ettei tässä varmaan oikein muuta voi toivoa. No ei me kyllä, eiköhän ihan tuu nukuttu yölläkin, ettei ei tuu itse ei mikään vähän jännittää tyyppi, että koittaa vaan keskittyä siihen olennaiseen ja syrjäyttää ne tuommoista asiat vähän toisaalta. Joo, äiti lähtee huomenna, että saa nähdä, miten poika selvii täällä.